No niin, hyvää päivää mun katsoja. Tällä kertaa mä ajattelin kertoa tämmöisen tarinan, kun Facebook keksii mielikuvitusviestimen. Tämä menee nyt silleen, että Zuckerberg jossain vaiheessa saa semmoisen hirveän semmoisen läjän, semmoista vihapostia. Semmoiset tyypiltä, jonka nimi on Totuusetsivä. Siinä vihapostissa, joka on lähetetty kymmenistä eri sähköpostiosoitteista. Mutta kaikissa on allekirjoitettu se kuitenkin silleen, että Totuusetsivä. Niin jokaisessa kirjoitetaan vähän eri tyylillä siitä, että miten on ihan perseestä, että kun sä lähetät jonkun viestin, niin sä joudut odottamaan vastausta. Ja ensin Zuckerberg on silleen, että kun se katsoo niitä viestejä on silleen, että eikö se ole tää jutun vittu idea, että miten tätä, ja sit se sanoi jollekin insinöörille siinä, että no miten vittu tämmöiselle tyypille voi vastata, että eihän tässä ole mitään järkeä tässä viestissä. Sitten insinööri on silleen, että eikö musta tuntuu, että toi jävä haluaa sitä, että niihin ei tarvitsisi odottaa mitään vastausta niihin viesteihin. Sitten Zuckerberg tajuu, että ei vittu. Ja sitten Zuckerberg sanoo sille insinöörille, että olisiko mahdollista tehdä semmoinen viestintäsovellus, jossa ei tarvitsisi odottaa. Insinööri on silleen, mutta se on vähän hankalaa, kun sitten toisen pitäisi kuitenkin vastata. Ja sitten Zuckerberg sanoo, että ei vittu. Mitä jos me myytäisiin niille mielikuvitusystäviä, jotka vastaisi heti? Ja sitten se insinööri on sieltä, että ei vittu, ihan vitun hyvä idea. Se juoksee sinne ja sitten se heiluttaa semmoista, että futismatseissa heilutetaan sitä, mistä siinä on semmoinen pieni ratas ja kuuluu se. Se juoksee sinne toimistoon ja sitten heiluttaa sitä siellä. Ja sitten Zuckerberg juoksee perässä ja sitten rupeaa tekemään sitä. Ja sitten jossain vaiheessa, kun on mennyt joku viikko, totuus, että se vaan venailu sitä vastausta, Zuckerberg kelannut silleen, että no ei se Zuckerberg kuitenkaan mitään vastaile. Ja se vastaus meni muutenkin silleen, että se meni jonkun vitu sihteerin kautta, joka luki se silleen ja oli silleen, että ihan hyvä idea, katsotaan mitä Zuckerberg sanoi ja sitten laittoi sen silleen. Sitten jossain vaiheessa kilahtaa vastaus. Ja totuus, että se vaan, ei, mitä? Zuckerberg vastasi, että ei nyt olisi arvannut. Ja mitä siellä vittu on? Niin siellä on semmoinen tiedosto, semmoinen .rpm-tiedosto. Ja totuus, että se vaan sitten siinä silleen, että ei vittu, siinä lukee Imaginary Friend Messenger. Ja sitten totuus, että se voi silleen klikkaa siitä sen auki ja asentaa sen siitä sitten koneelleensa ja sitten lähettää siitä ensimmäisen viestin. Ja se kysyy sieltä mielikuvitusystävältä jotain ihan vitun diippiä kysymystä. Ja se vastaa vittu heti. Se menee silleen, että totuus, että se kirjoittaa siihen semmoisen niinku ihan vitun pitkän sepustuksen siitä. Että kerro mulle, että onko maapallon ulkopuolista elämä olemassa. Ja sitten niinku, että kerro, että ollaanko me ainoat älyllisiä olentoja maapallolla. Ja tällä totuus, että se lähettää sen viestin sitten silleen. Ja se softa, niin se luo yhtäkkiä semmoisen mielikuvitusystävän. Se antaa sille semmoisen profiilin, ja koska totuus, että sä kysyi niin UFO-kysymyksiä, niin paljastuikin, että se mielikuvitusystävä, jonka se loi, niin oli UFO. Tai niinku tämmönen ET. Että siinä on semmoinen pieni semmoinen profiilikuva siinä, ja siinä on joku harmaa mies, isot mustat silmät siinä, ja sille. Ja se sitten näpyttelee sieltä vastauksen. Kilahtaa vittu takaisin heti se vastaus. Se oli niinku ihan vitun nopea vastaus. Totuus, että se voi silleen, että miten vitussa joku voi vastata noin nopeasti. Että mä kirjoitin sille melkein romaanin pituisen tekstin ja se vastasi heti. Siinä vaiheessa totuus, että se vaan tajuu, että mitä Zuckerberg on tehnyt. Sitten totuus, että se vaan miettii silleen, että mitenköhän mä totuus, että se kirjoittaa jonkun toisen kysymyksen ja laittaa siihen silleen ne kysymykset niin kuin vähän eri tavalla. Ja sieltä tulee vastaus sitten joltain
en mä tiedä, joltain muka afrikkalaiselta ihmiseltä. Ja se vastaa vittu heti. Totuus, että rupeaa miettimään, että tämä softa on aika vitun outo. Että tämä lähettää mulle niin mielikuvitusystävä viestejä niin heti sen jälkeen, kun mä oon lähettänyt nämä. Ja nämä vastaukset on ihan vittu täydellisiä. Zuckerberg, mitä sä oot tehnyt tämän? Ja käy ilmi, että tämä softa niin tämä generoi periaatteessa sen niin kuin vastaajan samalla, kun se generoi sen informaation, mihin vastataan. Ja se vastaa täysin totuuden mukaisesti, ellei sitten niin kuin tämä lähettäjä sitten niin kuin tavallaan valehtele myös itse. Elikkä se softa, niin se on periaatteessa peili, mutta sitten toisaalta ei. Sitten totuus, että se lähettää Zuckerbergin viestin, joka ei ole mielikuvitusystävä. Niin totuus, että se lähettää sille viestin. Ja sanoo Zuckerbergille, että mitä vittua te ajattelitte, kun te teitte tämän softan. Ja sitten Zuckerberg vastaa sieltä silleen lyhyesti ja ytimäkkäästi rahaa, piste. Ja sitten totuus, että se vaan siellä, niin. Tutus, että se lähettää sieltä semmoisen viestin Zuckerbergille sitten, että olisiko mitenkään mahdollista, että mäkin saisin tästä jotain niin kuin hyötyä sitten, kun mä keksin tämän idean. Ja sitten Zuckerberg lähettää semmoisen yksinkertaisen viestin sieltä sitten, että ei. Ja sitten sen jälkeen se ei vastaa enää mihinkään, mitä totuus, että se vaan lähettää. No, tämä ei tietenkään haittaa totuusetsivä niin hirveästi, koska ei totuusetsivä olisi ollut resursseja toteuttaa tällaista softaa tai tällaista ideaa. Mutta Zuckerbergilla oli, ja ne toteutetaan. Ja sitten kun meni tästä vielä joku pari päivää, niin se softahan oli sitten siellä Facebookin virallisella etusivulla ladattavissa. Oli tullut kaas iTunesiin, tai ei iTunesiin, kuin App Storeen sitten, ja sitten sinne vitu paska Android-palvelu, mikä se nyt sitten ikinä onkaan. Ja oli tullut kanssa sinne. Ja tähän softaan, niin tähän kirjauduttiin sitten puhelinnumeron avulla. No, mitä tämä teki ihmiskunnalle, tämä softa? Niin kukaan ei enää puhunut tietenkään toistensa kanssa. Ei missään. Kun menit ihan mihinkä tahansa paikkaan, niin kaikki puhui mielikuvitusystävien kanssa. Se oli ihan vitu jännää, kun Ihmisillä oli melkein kaikille jotkut Apple-kuulokkeet päässä tai jotkut vastaavat, ja sitten puhui niihin mikrofoniin niiden mielikuvitusystävien kanssa, jotka vastas vittu heti. Tämä oli niinku just se, mitä ihmiset oli toivonut. Mutta sitten se ongelma oli se, että niitä mielikuvitusystäviä ei voinut löytää mistään tosielämästä. Että maapallolla oli 7 miljardia ihmistä, jotka haahuili ympäriinsä ja puhu mielikuvitusystäviensä kanssa. Oli vähän niin kuin semmoinen tietynlainen katastrofi. Joku siinä vaiheessa otti Zuckerbergin vähän niin kuin yhteyttä, vähän niin kuin median puolelta, ja kysyi, että onko tämä meidän maapallon kehityksen kannalta niin kuin hyvä juttu. Että ihmiset ei enää niin kuin ole missään tekemisessä toistensa kanssa, että puhuu vaan mielikuvitusystäviensä kanssa vittu joka päivä. Zuckerberg lähetti sieltä sitten semmoisen aika vahvan viesti, että onko ne mukaan ikinä ollut toistensa kanssa missään tekemisissä. Että mistä ne on mukaan vittu puhunut? Jostain vittu säästä tai jostain uutisista. Häh? Zuckerberg meinas vittu repiä vittu pelihousussa siinä vaiheessa, kun se vittu kusipää vittu journalisti sieltä lähetti semmoisia kysymyksiä saatanut Zuckerbergille. No, Zuckerberg ei vastannut enää sen jälkeen sille vittu kusipää journalistille. Ja se softa, niin ei se kasvu siitä loppunut. Mitä tää tekisit niin kuin esimerkiksi niin kuin kouluissa? Ja tämmöisissä, mitä nyt on, tämmöisissä lastentarhoissa ja tämmöisissä muissa laitoksissa ja perheissä.
Niin tämä teki tietysti sen, että ihmiset ei enää osannut, tiedätkö, olla toistensa kanssa missään tekemisissä. Et kun esimerkiksi ne oli vaikka kaupassa, niin niitä piti kysyä aina niin kuin niiden mielikuvitusystävältä niin kuin apua, että ne voisi niin kuin, esimerkiksi jos ne ei löytänyt jotain tuotetta, niin sitten kun siellä oli se vaikka joku kassahenkilö, joka sitten sitten tiesi niistä asioista jotain, niin niiden asiakkaiden piti aina kysyä niiden mielikuvitusystävältä, että hei, että voisitko sä kysyä tuolta, ja sitten se kysyisi. Ja sit se kassahenkilö piti sanoa jollekin se mielikuvitusystävälle sitten, että hei, että viittisitkö vastaa tuolle mielikuvitusystävälle, joka kysyi tuolta, ja sitten niin kuin se tälle. Niin se oli vitu hankala tilanne sitten, kun kaikki joutui sitten silleen kommunikoimaan, mutta hyvä puoli tässä oli se, että ihmiskunta sai ihan vitusti uutta tietoa, kun ne ihmiset, jotka osas kysyä hyviä kysymyksiä niiltä mielikuvitusystäviltä, niin onnistui saamaan tietoa niin kuin ihan vitun niin kuin silleen, että esimerkiksi yhdellä tyypillä oli semmoinen mielikuvitusystävä, joka oli mustekala. Ja sitä kautta tämä tyyppi onnistui oikeat kysymyksiä kysymään, niin vähän niin kuin pääsee vähän niin kuin mustekalan pään sisään, että minkälaista olla mustekala. Ja tätä kautta ihmiskunta sai ihan vitusti uutta tietoa siitä, että minkälaista on esimerkiksi olla mustekala. Samalla kun se ihmiskunta taantui periaatteessa ihan niin kuin tämmöisen alikehittyneen apinan tasolle niin kuin semmoisessa muussa vuorovaikutuskäyttäytymisessä. No, totusetsivä sitten tässä vaiheessa, niin lähetti vielä Zuckerbergille yhden viestin. Ja tähän Zuckerberg vastasi. Ja totusetsivä sanoi, että kun mä lähden keksin tämän idean, niin mä halusin tehdä maapallosta semmoisen, että ihmisillä olisi taas hauskaa. Ja kun mä katon ympärilleni, niin ihmisillä on ihan vitun hauskaa nyt. Ja niitä ei ole ikinä ollut näin hauskaa. Ja niinku käytännössä ne ei sitten enää tarvii toisiaan täällä. Et Zuckerberg, että että oot sä miettinyt, ja sit Zuckerberg vastaa sieltä, että haluut luoda semmosen dystopian vaan, jossa mä niinku rupeen syöttää näiden mielikuvitusystävien kautta näille ihmisille jotain, niinku omaa agendaani. Ja sitten totus, että se vaan niin, silleen, että niin, että mitä jos sä tekisit vaikka kaikista mielikuvitusystävistä vaikka diktaattoreja? Ja sitten Zuckerberg sanoi, että no se ei olisi kyllä demokraattista. Ja sitten totusetsivä sanoi, että no tässä ollaan menty jo aika kauas demokratiasta. Että vittu, että nämä kaikki ihmiset, kun ne kulkee tuolla ympärissä, niin no niinku, saatana. Että on niinku melkein kuin olisi hullujen huoneella, joka vitu päivä. Ja sitten Zuckerberg sanoi, että sähän tämän vittu aiheutit.